Kiitos. Joo, me pyydettiin puhumaan avoimen julkaisemisen käytännöistä hiukkasfysiikassa ja kosmologiassa, eli omalla alallani. Ja hiukkasfysiikka on ollut tieteellisen tiedon välittämisen edelläkävijä, että World Wide Web kehitettiin CERNissä vuonna 1991, ja samana vuonna otettiin myös käyttöön nettiarkisto Archive, joka alun perin katsoi hiukkasfysiikan, nyt se on laajentunut kattamaan myös muita fysiikan aloja ja muita tämmöisiä läheisiä tieteenaloja, matematiikan, tilastotieteen, tietojen käsittelytieteen ja kvantitatiivisen biologian ja kvantitatiivisen taloustieteen. Tämä arkivin toimintaperiaate on hyvin yksinkertainen. Siellä on web-sivu, siellä on tämmöinen käyttöliittymä, sinne voi jättää tieteellisen julkaisunsa asianmukaiselta alalta. Ja sitten on ihmisiä, jotka tarkistaa, että onko tämä, niitä julkaisuja ei vertaisarvioida, mutta katsotaan nyt, että onko se oikealla alalla, ja onko se oikea tieteellinen julkaisu, ei sitä onko se oikein, mutta onko se niin kuin missään mielessä järkevä. Ja sitten ne ilmestyy sinne seuraavana päivänä. Päätös, että tämä perjantaina sitten se ilmestyy vasta maanantaina. Ja nämä on esillä pysyvästi nämä julkaisut, niiden tämä laittaminen sinne on ilmaista, niiden lukeminen on ilmaista. Niitä voi päivittää uusia versioita, mutta ne kaikki vanhat versiot on sieltä myös luettavissa. Ja tämä, mikään tietysti julkaiseminen ei, kaikki julkaiseminen vaatii rahaa, mutta arkiivi on äärimmäisen kustannustehokas. Vuonna 2014 kokonaisbudjetti oli alle $700,000, siellä julkaistiin noin 100,000 artikkelia, vajaa $7. Per artikkeli ja skaalautuvuus on tietysti erinomainen, koska valtaosa tästä prosessista on automatisoitu. Että ainoa mitä ihmiset tekee on se, että ne jätetään näitä artikkeleita, niin tarkistaa, että onko tämä nyt edes, onko tämä oikealla alalla ja onko tämä järkevä artikkeli. Ja artikkelin latauksia oli yli 90 miljoonaa vuonna 2014. Ja tämä arkivo on mullistanut tieteellisen julkaisemisen hiukkasfysiikassa ja näillä läheisillä aloilla, mutta perinteisiä lehtiä on silti vielä olemassa. Syytä katsoa, että mikä on se, että mitä varten näitä lehtiä tieteellisiä julkaisuja ylipäänsä on, jos kaikki on kerta luettavissa arkivista. Ja tutkijoiden kannalta tieteellisin lehdillä on ollut 4 pääasiallista tavoitetta. Siis tietysti ne, että minkä takia kustantajat julkaisee tieteellisiä lehtiä, niiden tavoitteet on tietysti erilaiset kuin niiden tieteilijöiden, jotka niihin lehtiin kirjoittuu. Ja lehtien kautta on hoidettu ensinnäkin rekisteröinti, eli se, että tiedetään, että kuka on tehnyt minkäkin tuloksen ja koska. Että esimerkiksi lehdissä ei julkaista pelkästään tuloksia, vaan myös sitä, että koska tämä tulos on saapunut tänne lehteen, ja sitten niitä käytetään sen määrittämisessä, että kenelle kuuluu mikäkin tulos, mikä on sitten pääasiallinen valuutta tutkijayhteisössä. Ja arkiv hoitaa tämän. Siellä on tietysti henkilökohtaiset käyttäjätunnukset, ja sitten siinä näkyy sekunnin tarkkuudella, että koska se julkaisu on sinne jätetty, ja sitten jos on uusi versio, niin uudesta versiosta, koska se on jätetty, ja ne kaikki versiot on siellä luettavissa. Sitten on tietysti tämän itse tutkimuksen sisällä välittäminen, jonka arkiv myöskin hoitaa vieläpä sanoisin paremmin kuin lehdet sen takia, että kun lehdessä on julkaistu yksi versio, niin jos myöhemmin huomataan virheitä, niin sitten voidaan ehkä julkaista myös myöhemmässä lehden numerossa, että tässä oli virhe tai jotain tämmöistä, jos se on merkittävä, mutta sekään ei ole siinä artikkeliyhteydessä, kun taas arkivissa niitä voi päivittää miten monta kertaa tahansa, sitä artikkelia voi sitten muokata. Ja sitten toisaalta yksi tärkeä asia on myös, että nämä on lehdet on taannut sen, että tämä tutkimus on myöhemminkin luottavissa sen takia, että lehdet ja artikkelit on numeroitu ja sitten ne on olemassa jossain kirjastossa, että ne on helppo luetteloida ja saada sieltä ja arkiv tietysti hoitaa tämän automaattisesti ilman, että kenenkään tarvitsee tehdä mitään ylimääräistä. Ja luonnollisesti arkivista on myös paljon helpompi hakea näitä kuin yksittäisistä lehdistä, etenkään paperilehdistä, mutta myöskään lehtien sivuilta ja tässä arkivissa on myös paljon metadataa, jota on helppo hyödyntää. Ja ainoa rooli, mikä näillä perinteisillä lehdillä on vertaisarviointi. Eli ja tässä puhun vain vertaisarvioinnin suppeasta muodosta, joka on siis se, että kun artikkeli lähetetään lehteen, niin sitten se menee yhdelle tai muutamalle saman alan tutkijalle, jotka arvioi, että pitääkö tämä artikkeli suunnilleen paikkansa. Ja se tutkimuksen todellinen vertaisarviointi tapahtuu todellisuudessa sen laajemman tutkijayhteisön kautta, eikä näiden muutaman vertaisarvioijan
vaan ja tämä arkivi itse asiassa edistää vertaisarviointia sikäli, että kun artikkelit on siellä saatavilla, niin ihmiset pystyy vastaamaan niihin omilla artikkeleilla ja usein vertaisarvioit itse asiassa käyttääkin näitä arkivissa julkaistuja tietoja ja artikkeleita sitten tehdessä omaa vertaisarviointia. Mutta tämä vertaisarviointi on aika tapauksessa tämmöinen välttämätön osa, mitä arkivi ei tee. Ja mitä lehdet tekee. Mutta jos katsoo sen, että mikä on se, että lehdiltä tarvitaan vertaisarviointia, että katsotaan, että mikä on se, mitä ne sitten niinku tekee, niin hiukkasfysiikassa, kosmologiassa ja näillä läheisillä aloilla tieteellisen julkaisemisen nykyinen proseduuri on seuraava. Ensinnäkin tietysti artikkelitutkimus tehdään, artikkeli kirjoitetaan ja sitten artikkeli julkaistaan arkivissa ilmaiseksi, mikä tarkoittaa, että kirjoittaja ei maksa mitään ja lukija ei maksa mitään. Seuraavaksi se kirjoittaja antaa artikkelin kustantajalle ilmaiseksi, siis kustantajan ei tarvitse maksaa siitä. Joku vertaisarvioija arvioi tämän artikkelin ilmaiseksi, kustantajan ei tarvitse maksaa siitä. Joku editori päättää siitä näin raportin perusteella, että julkaistaanko tämä vai ei. Editorille mahdollisesti kustantaja joutuu mahdollisesti maksamaan palkkaa. Seuraavassa kirjoittaja voi joutua maksamaan siitä, että lehti ottaa hänen artikkelinsa vastaan julkaistavaksi. Ja lopulta lehti julkaisee tämän artikkelin, joka on jo ollut julkisesti saatavissa alusta alkaen uudelleen, ja myy sen näiden kaikkien tutkijoiden, editorin, vertaisarvio- ja kirjoittajan instituuteille äärimmäisen suureihin, yleensä erittäin suureen hintaan, niin että jo jotenkin vuosia sitten Harvardin yliopisto on, jopa Harvardin yliopisto on ilmoittanut, että sillä ei ole enää varaa näihin tieteellisiin lehtiin. Suuri osa tieteellisistä lehdistä on kaupallisten kustantojen julkaisemia, ja ne on hyvin kalliita, ja kukaan ei lue niitä hiukkasfysiikassa ja kosmologiassa. Koska se kaikki tutkimus on jo saatavilla arkivissa, että mitä, ja kukaan ei siis niin kuin mene katsomaan lehtien verkkosivuille, että ahaa, mitäs täältä löytyy. Voi olla siis, jos katsoo lukustatistiikkoja, että niiden lehtien verkkosivuilla tosiaan käydään, mikä voi johtua siitä, että kaikki ei aina päivitä sitä uusinta versiota arkiviin, ihan vaan laiskuuttaan. Mutta jos sitä lehtien web-sivua ei olisi olemassa, niin sitten se olisi joka tapauksessa arkivissa se lopullinen versio. Että ehkä voi, jos mä sanon, että kukaan ei lue lehtiä, ehkä sanon, että kenenkään ei tarvitse lukea lehtiä. Tämä on hyvin eriskummallinen asiantila tietysti. Ja tätä hintaongelmaa on yritetty paikata tämmöisellä Open Access-liikkeen toimesta, jossa yleensä käytetään kahdenlaista tällaista on sanottu kultainen ja sitten vihreä tällainen open access-mahdollisuus. Ja kultainen on se, että on tämmöinen, että kaikkien näiden vaiheiden jälkeen, kaikki nämä vaiheet on täysin samat, paitsi että lopuksi tämä kustantaja laittaa sen julkaisun avoimesti luettavaksi, niin että kuka tahansa voi lukea sen täältä kustantajan webisivulta, ihan niin kuin se on ollut arkivista jo luettavaksi. Normaalisti, eli sen sijaan, että se myy sen jokaiselle lukuoikeuden jokaiselle instituutille erikseen, niin nämä instituutit yhdessä maksaa sille, niin se on kaikkien luettavissa. Eli kysymys on siitä, että kenen taskusta tämä raha tulee. Onko se, joka haluaa lukea vai se, joka kirjoittaa? Toinen on sitten vihreä open access, joka on se, että se on mahdollisesti julkaistu tämmöisessä lehdessä, joka ei ole open access, mutta sitten se artikkeli laitetaan tällaiseen julkiseen arkistoon, niin kuin arkiviin. Ja tämä on open access on keskeinen kysymys sen takia, että tässä on siis kyse erittäin isosta summista. Tuossa tutkimuksessa minä viitannut oli arvioitu, että tieteellisten lehtien kokonaiskustannus, joka on siis se, että paljonko kustantajat, mikä on se rahamäärä, mikä virtaa kustantajien kautta, on 7,6 miljardia euroa per vuosi. Ja voittoprosentit on siis 30-40% luokkaa. Ja hinta on, jos katsoo, että mikä on se kokonaishinta, mikä tiedeyhteisö maksaa yhdestä artikkelista kustantajille, niin se on jotain 4000-5000 euroa. Ja se, mihin tämä Open Access pyrkii, joka on siis se, että jokainen maksaa erikseen kustantajille siitä, että artikkelin saa luettavaksi, ja se, mihin tämä Open Access-liike sitten pyrkii, on siihen, että sen sijaan maksetaan näille julkaisijoille, se kirjoittaja maksaa julkaisijalle, tai joku muu taho maksaa julkaisijalle, jotta se laittaa tämän ilmaiseksi kaikkien saataville, ja ajatellaan, että tällöin tätä hintaa voidaan pudottaa tekijällä jotain 5 ja 2 väliltä, noin 1000-2000 euroon per artikkeli. Ja tämä Open Access on keskittynyt kysymykseen siitä, että kuka maksaa.
Että maksaako jokainen instituutti erikseen, maksaako instituutit yhdessä, maksaako, ja sitten OpenX maksaako se kirjoittaja, silloin kun se kirjoittaa sinne sille, maksaako se sille julkaisijalle, että ahaa, laittakaa tämä avoimesti saataville, vaan maksaako se lukija. Olennainen kysymys on, että mistä tässä oikein maksetaan. Ja kun myös keskustelussa, että miten voidaan muuttaa tätä bisnesmallia. Siis Open Access-liike on keskittynyt siihen, miten voidaan muuttaa tätä kustantajien bisnesmallia sellaiseksi, että se on ystävällisempi tiedeyhteisölle. Tiedeyhteisölle ei kuitenkaan mitään syytä muuttaa tätä kustantajien tiedelehtien bisnesmallia. Koska ne ei tarvitse näitä lehtiä mihinkään muuhun kuin vertaisarviointiin, jonka tekee ilmaiseksi tiedeyhteisön jäsenet. Eli tavoitteena pitäisi olla tämän bisnesmallin hylkääminen, eikä sen muuttaminen. Ja sen muuttamisen vaikeus näkyykin siinä, miten keskustellaan näiden isojen kustantajien, kuten Elsevierin kanssa, ja ne neuvottelut siitä, että ne alentaisi vähän hintojaan. Eli nämä tiedeyhteisön edustajat menee ja rukoilee Elsevieriä, että voisitteko antaa lehtien vähän halvemmalla. Elsevieri tietenkään haluaa, minkä takia haluaisikaan. Tämä on tietysti tiedeyhteisölle hyvin haitallista se, että siis miljardeja vuodessa valuu kustantajien taskuun, niin ilman, että siitä saadaan siis tämmöisistä asioista, jotka olisivat toteutettavissa ilman kustantajia. Mutta tietysti ei se ole tyhmä, joka myy, vaan se, joka ostaa. Ja esimerkki siitä tulevaisuudesta, siitä mihin ollaan menossa, on Overlay-lehdet, Overlay Journals, joka on nimitetty tämmöiseksi timanttiseksi Open Access-käytännöksi, joka siis julkaistaan ainoastaan julkisessa arkistossa, lehti hoitaa vain vertaisarvioinnin, mikä on siis hiukkasfysiikassa ja kosmologiassa ja läheisillä aloilla on de facto käytäntö jo nyt. Ja sitten poistetaan vaan se, että ne lehdet on siinä kustantamassa sitä tai julkaisemassa sitä, mikä on tarpeetonta. Ja tällaisen hinta on noin $10 per artikkeli. Verrattuna siis siihen, että nykyinen hinta on siis noin 4000-5000 euroa per artikkeli. Open Access yrittää saada tätä leikattua korkeintaan tekijälle 5, kun se todellinen tekijä on siinä on satoja. Millä tätä voi halventaa. Tämän toteuttaminen on täysin tutkijoiden vastuulla. Ajatus on siis se, että artikkeli julkaistaan arkivissa. Sitten lehdellä voi olla joku webisivu. Sinne voidaan submittoida, eli se antaa arkivnumero. Että ahaa, tämmöinen artikkeli on tehty. Monet lehdet tekee nyt näin, että se artikkelin lähettäminen tarkoittaa sitä, että menee lehden webisivulle ja artaa niille, että olen kerrottanut artikkelin, sen arkivnumero on tämä ja ne kaikki tiedot haetaan arkivista. Mutta tässä vaan sitä ei enää uudelleen julkaista, vaan se lehdellä on webisivu. Mennään sinne summintoida artikkeli, vertaisarvio tapahtuu normaalisti. Sinne webisivulle voi tulla tieto, että artikkeli on julkaistu tässä lehdessä, mutta se artikkeli on silti olemassa ainoastaan arkivissa. Tästä tehtiin jotkin vuosi sitten koe, tämmöinen RIOJA-projekti, jossa tehtiin tällainen ohjelmisto, jolla tämä voidaan toteuttaa. Ja kysely myös astrofysiikassa ja kosmologiassa ihmisten asenteista. Ja setmittiin, miten tämä tapahtui, ja myös toteutettiin tällainen sivusto. Ensimmäinen merkittävä lehti, joka tämän tekee, on ensi vuonna aloittava matematiikan lehti Discrete Analysis, joka siis, jossa on tämmöinen skolastika-ohjelmisto, jonka avulla tämä vertaisarviointi toteutetaan. Tällä hetkellä se kirjoittaja maksaa siis $10 per artikkeli tämän pyörittämisestä. Ja tämä on erittäin vakavasti otettava siis siitä, että se saa sen julkaisun, saa artikkelinsa julkaistuksi. Ja tämä on erittäin vakavasti otettava hanke, tässä on muun muassa 2 Fields-mitalistia tämän lehden toimituskunnassa, ja huhujen mukaan kosmologiaan on tulossa vastaava lehti. Tämä arkivointi on nyt perinteistä lehdistä tarpeettomia näillä aloilla, jotka mä mainitsin. Kaikilla aloilla asia tietysti ei ole tämä. Ja on turha keskustella siitä, että otetaan Open Access, tämä on toteutettu jo 400 sitten. Se ongelma on se, että miten voidaan järjestää vertaisarviointi kustannustehokkaasti. Ja siihen ei tarvita näitä lehtiä, siihen tarvitaan tekniset ratkaisut siitä, miten tämä voidaan tehdä, on olemassa. Se, mitä vaaditaan, on se, että tämä tutkijayhteisössä ruvetaan perustamaan näitä lehtiä, uudenlaisia lehtiä, jotka käyttää näitä julkisia arkistoja, ja sitä mukaan näistä perinteisistä lehdistä voidaan luopua. Ja nämä kustantajakeskeiset Open Access-mallit antaa tekohengitystä tällaiselle bisnesmallille, jonka aika on jo mennyt. Kiitos. Olisiko kysymyksiä?
Joo, mulla on semmoinen kysymys, kun nykyään lasketaan näitä julkaisuja, niin siinä ei tietenkään ole mitään eroa, että missä muodossa, paperisessa muodossa vai digitaalisessa muodossa on julkaistu. Että ne on ihan yhtä, mutta kun siinä painaa se vertaisarviointi sit näissä julkaisujen laskemisessa, niin tämä oli vaan kommentti. Niin, siis sen takia, niin. Se on ainoa syy, mihin näitä lehtiä enää tarvitaan. Siis Arkiv ei tee vertaisarviointia, mutta siis nämä overlay-lehdet tekee vertaisarviointia tismalleen samalla tavalla kuin nämä kustantajalehdet. Joo. Siinä ei niin, mitään se on ratkaistu siinä. Joo. Hei, jatkokysymys oikeastaan. Minkä rooli sä näet impact-faktoreilla olevan nyt ja tulevaisuudessa? Tai tavallaan sen liittyy koko tähän niin kuin maineenhallintaan ja kuinka arvokkaaseen venjyyhin päästään julkaisemaan. Niin. Joo, siis tutkijat katsoo paitsi sitä, että mitkä ne impact factor -luvut on, niin myös tietysti siinä yhteisössä on sellainen käsitys, että mitkä on hyviä lehtiä ja mitkä on huonoja lehtiä. Ja kaikki tietysti haluaa julkaista hyvissä lehdissä. Ja sen takia näiden suurin kynnys näiden uusien lehtien perustamiselle on se, että sen toimituskunnan tulee olla tarpeeksi nimekästä. Ja jos se toimituskunta, siis se tekninen puoli on helppo toteuttaa, mutta jos tekninen puoli toimii, jos se toimituskunta on vaan tarpeeksi varten otettavaa, että ihmiset katsoo, että ahaa, tämä on vakavasti otettava lehti, niin silloin se hyvin pian sinne julkaistaan hyviä artikkeleita, sieltä tulee hyvä maine ja myös hyvä impact factor. Siis esimerkiksi on tämmöinen lehti kuin JHEP, Journal of High Energy Physics, joka perustettiin 90-luvulla, kun tutkijat perusti kyllästyttyä näiden kustantajien kalliisiin hintoihin, joka oli siis pelkästään sähköinen lehti, ja sitten sille tuli sisarlehti kosmologiassa myös JCAP, Journal of Cosmology and Astroparticle Physics. Ja se oli siis sinänsä uutta 90-luvulta, ei ollut mitään paperia, se oli pelkkä webisivu, mutta ne on silti niin kuin julkaisi webisivullaan, eikä se ei ollut näin modernia, että siinä olisi ollut pelkästään tämmöinen archive-versio. Ja se alkoi siis, tehdään vaan tämmöinen lehti, ja hyvin pian sekä JHEP että JCAP nousi alansa merkittävimmiksi lehdiksi niin, että niillä on kaikkein korkein impact factor. Että se, että pystytään helposti, yhteisö pystyy perustamaan lehtiä, jotka nousee nopeasti, niin on jo osoitettu. Ainakin hiukkasfysiikassa ja kosmologiassa, mä en tiedä mitä muilla aloilla, mutta mä olettaisin, että sielläkin se oleellista on se, että ketkä siinä on editoreina. Eikö se ole sellaisia penkkilejä? Mä oon Ella Bingham Aalto-yliopistosta. Mä ajattelin, että jos fiksu yliopisto haluaisi tällaista tukea ja vaikka investoida ihan yliopiston ylätason rahaa tähän kulttuurin muutokseen, niin mikä se sitten on, mihin sitä rahaa kannattaisi laittaa? Onko siellä kuolleena syntynyt ajatus rahallisesti tukea sitä vertaisarviointiprosessia vai happaneeko se laatu heti, jos vertaisarvioille maksetaan? Ei, siis jotkut lehdet, niin kuin tämä edellä mainittu JCAP esimerkiksi maksaa vertaisarvioille nimellisen summan, mutta ja joka tapauksessa sitä, että se siirtymä pidemmällä tähtäimellä on se, että siirryttäisiin maksamasta näitä kustantajalehdistä siihen, että maksetaan näistä overlay-lehdistä, koska tietysti, jos vaikka se hinta on $10 artikkeli, niin se on niin kuin silti jotain. Ja samaten tietysti sitä arkivista pitää maksaa. Tällä hetkellä osittain siirtymä on sinänsä tapahtunut, että arkivista maksetaan, mutta esimerkiksi arkivin kustannukset on yhteensä alle 700 000 vuodessa maailmanlaajuisesti, ne on siis niin kuin luokkaa 1000 €, ne on siis niin kuin vähemmän kuin yhden artikkelin hinta kaupallisella kustantajalla vuodessa. Et sinänsä mun mielestä ainoa, mitä pitää olla avoin, että silloin, että jos on tämmöisiä overlay, kun on tämmöisiä overlay-journaleita perustetaan, niin että on mahdollisuus, että kirjastot rupeaa tukemaan niitä näiden kaupallisten lehtien mukaan. Muuten se tilanne on sinänsä vaikea, että tämä muutos niin kuin ei voi lähteä kirjastoista, vaan se voi lähteä ainoastaan tutkijayhteisöstä. Ja lähinnä kirjastoilla pitää olla sinänsä hyvät yhteydet tutkijayhteisöön ja samalla ehkä myös välittää tietoa siitä, että tällaisia lehtiä on mahdollista tukea. Eli muutos on poliittinen. Saako rahalla jotain, jos olisi rahaa, niin mitä tekisit? Mihin laittaisit tämän alueen rahoitusta? Tai tukisit rahallisesti tätä muutosta? Ensimmäinen olisi varmaan se, että olisi yhteydessä niihin oman alan henkilöihin, joilla on korkea status,
järjestää ja olisi niin yhteydessä ja semmoisia, jotka on kiinnostunut järjestäisi jonkun pienen workshopin, jossa selvittäisi niille, mikä tämä tilanne on, koska monet tutkijat ei tiedä, miten kalliita nämä lähdet todellisuudessa on, ja selvittäisi, että tällainen ongelma on olemassa ja että tämmöinen rahoitusmalli tällaisiin uusilaisiin lehtiin on olemassa ja että tämmöistä esimerkiksi teknistä tukea, esimerkiksi joku standardisoitu paketti, niin kuin Scholastica tai vastaava, jolla näitä lehtiä voidaan tehdä ja yrittää tätä kautta niin kuin motivoida tätä yhteisöä tekemään näitä lehtiä. Hyvä. Yksi vielä ihan nopea kysymys. Haluaisin kysyä avoimen datan tilanteesta ja keskusteluista hiukkasfysiikan ja kosmologian alalla. Minkälaisia teemoja siellä pyörii? Onko se niin kuin relevantti keskustelu ylipäätään? Joo. Kosmologiassa nykyään melkein kaikissa projekteissa on se, että projektin rahoittajat, esimerkiksi ESA ja NASA, siis Euroopan avaruusjärjestö ja Yhdysvaltain avaruusjärjestö, vaatii sitä, että tietyn ajan kuluessa siitä, kun data on kerätty, niin se myös julkistetaan. Eli oleellisesti kaikki data on julkista, ja hiukkasfysiikassakin on sitä yhä enemmän, mutta se oleellinen ja se todellinen vertaisarviointi, erityisesti näissä havaintojen ja kokeiden suhteen, tuleekin siitä, että se data on käytettävissä ja muut pystyy toistamaan sen analyysin. Että lähtökohta on se, että datan pitäisi aina olla saatavissa. On jotain kokeita, missä näin ei ole, niin niihin suhtaudutaan vähän nuivasti, mutta oleellisesti se tulee kautta, se pitää tavallaan, on hyvä, että se tulee myös sitä kautta, että rahoittajat asettaa tällaisen säännön, että se on oltava saatavissa. Eri asia se, että missä muodossa se on, koska usein se raakadata on sellaista, että sitä ei pysty käyttämään muuta kuin tämä koe. Ne, jotka on mukana tässä kokeessa itse, koska ne pitää tietää, että mitä siinä on tehty. Sitten kysymys on, että minkälaisia eri datatuotteita on saatavilla ja kosmologiassa on niin kuin siis erilaisia jalostettuja tuotteita, mitä siitä datasta voi saada. Ne on hyvin tärkeitä, että nämä tuotteet on saatavilla sinänsä, että se data on myös muodossa, jota on helppo käyttää. Se kysymys ei ole niinkään pelkästään siitä, että onko data saatavilla vai ei, vaan että kuinka paljon se tutkimusryhmä on jalostanut sitä ja antaako se sen sellaisessa muodossa, että kaikki pystyy helposti sitä hyödyntämään.